siellä hypätään tuolla sarjaa. Joku tähän eläkäleelle nousta kauniista vuosien sähköistä yläskäärän monikäyttävän mahdollista sisällä. Anteeksi, se on 300 euroa. Se voisi tulla sinä, hyvä taistelija, kun rakennan kautemassa Suomana. Vielä 800 ajan joudun kautua kohdalla. Hili muualleen. Viestä vaan tuossa hyvätäksesi kyllä kohdalla. Ja Marko! Ja näin tänään kampan käytön. Ja voitte on siellä matalalla kolme. Kampan heidän ja alle 60.